Joo, oikein hyvää päivää taas kaikille. Tämä on taas jatko-osa edelliseen videoon. Mehän edellisessä videossa aloitettiin kaivaa uutta viemärilinjaa. Jätevesiviemärilinjaa. Nyt tämä alkupätkä on peitetty siihen pisteeseen, että on aika laittaa tämmönen öljysora tähän pintaan. Tämä öljysora on väliaikainen pintamateriaali tähän asfalttikenttään. Pitääpä sanoa tähän heti video alkuun, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin muista laittaa tämä minun kanava tilaukseen. Joo, tuolla työmaalla oltiin 2 koneen voimin. Minä toimin tuossa niin sanotusti vetokoneena. Minä aukoin linjaa ja sitten työkaveri tuli tuolla telakoneella sitten perässä ja teki täyttötyön. Elikkä tuossa me nyt kaivetaan paineviemäriä 2,5 metrin syvyyteen. Elikkä tuo musta kela tuossa penkalla, niin se on 63 milli paineviemäriä. Tuolla oli pääosin tosi hyvää tuommoista hiekkasta maata. Osa maista ajettiin pois, koska tuohon pintakerros tuli uutta kalliomursketta. Mutta muuten pystyi käyttämään tuolla täyttömateriaalina vanhaa kaivuumaata. Muutamia kaapeleita tuolla oli. Tuossa tuli vastaan. Joo, nyt se on tämä ensimmäinen alue on valmis.
saa kerätä nuo aijat täältä pois. Tässäkin kohteessa tämä pyöräalustainen kaivikone oli tosi kyllä hyvä työkalu. Mukava liikkua valmiilla pinnoilla, kun on kumipyörät alla. Sieltä löytyi taas sähkökaapeliputki. Nämä on yleensä tiedossa etukäteen. Elikkä me saadaan semmosia karttoja näistä kaapeleista. Niin yleensä nämä kaikki on tiedossa, mutta koskaan ei voi olla varma. Aina voi löytyä semmosia kaapeleita ja putkia, mistä ei ole mitään tietoa. Tämä kauha on hyvä tuohon just tommosiin esille kaivuuseen, kun tuo on tommonen pitkänokkainen ja pitkä huuli ja suht kapea tuo huuli. Se on mukava kaivaa, kun mahtuu pieneen rakkoon. Sieltä löytyi taas jotakin mielenkiintoista.
Tuolta löytyi lämpöputkia ja vesiputkia. Joo, nyt tarvittiin tämmöstä erikoiskauhaa. Tällä on helppo ottaa tuolta alta reikä puhtaaksi. Tuossa kohtaa piti syventää kaivantoa, niin, mutta onneksi mä pääsin ajamaan tuohon kaivannon vierelle. Niin sai syvennettyä tuota kohtaa. Tuossa alla meni myös uusi vesijohto, niin piti olla varovainen, ettei osu siihen. Joo, nyt se on tarpeeksi syvä ja saa jatkaa kaivuutyöt eteenpäin. Joo, tuossa kohtaa löytyy semmonen vanha sähkökaapeli, josta ei ollut mitään tietoa. Ja sehän meni rikki.
Tuossa ei ollut mitään merkkinauhaa ja ei ollut meidän karttoihin merkattu tuota kaapelia. Sähkömies kävi tekemään siihen liitoksen ja päästiin jatkaa matkaa. Sitten sieltä löytyi myös tämmönen teräksinen hulevesiputki, josta ei ollut mitään tietoa. Tuossa näkyy tuo kaapelin jatkos. Oikein vanha kaapeli. Tuo sitten korjattiin. Mä katkasin tuo vanhan putki poikki. Se oli aika täynnä tuommoista, mitä lie kasvustua. Ja asensin tuohon tuommoista uutta teräsputkia ja uudet pantaliittimet. Mutta näitä joskus sattuu. Mutta ei onneksi ihan joka päivä. Kiitoksia oikein paljon kun katsoit tämän videon näinkin pitkälle. Muista painaa tuosta peukalonappia ylöspäin, jos oli sun mielestä hyvää video. Ja saa sitä kirjoittaa myös kommenttia. Ja jos et oo tilannut vielä kanavaa, niin muista laittaa kanava tilaukseen. Mutta kiitoksia, niin palatapa ensi kerralla asiaan.